Olisivat antaneet mulle tyki. Mitäs sä sillä olisit tehnyt? Vähän roirellut. Jos ne mitään roitelemahan ruveta. Korpelavi. Se on sitten sun ryhmän miesten vuoro. Menkääs pojat jonkunlaiseen jonohon siinä vaikka. Olisi vissiin aikoinaan pitänyt liittyä suojeluskuntaan. Sunko? Kattokaa nyt minkälaiset varusteet mulle jaettiin. Kokarti, ottahan ja vyö ympärillä. Onhan tämä nyt vähän nolon näköistä. Ota Jussi tupakki. Emme ole lähtenyt tänne tupakin polttoa opettelemaan. Oppiisit sä nyt tässä samassa. Akalan pojat on oikein sotisovas. Eikö sitä sinne olla menossa? Radios sanottiin, että Moskovan neuvottelussa on eristynyt. Ei meidän radios. Onko Erkkiläs radio? Voi sitä muuallakin kuunnella kuin kotona. Mitäs rippikoulukaveri? Ryssälle voi tulla kovat paikat, kun pojat on jo lähtien päälle nuon pitelemättömiä miehiä. Ei pitäisi ensimmäiseksi ruveta viinan kanssa klottelemaan. Kyllä säikö suuttu, jos sun viinat olisi salajuotu. Minä viinaa maistakaan. Sippolan veljeksiä vierähän. Tähän ruokaan ne meinaa meille yli antaa siellä. Ropsua. Soras, ei ruoka ole ensimmäisenä mielessä. Jeesus pojat Kalevan kankaalla 18. Kun kuuleruiskut oikein lauloo, niin siinä ei ensimmäisenä ruokaa muistella. En minä sano.